lukossa silloin kun niin ei käytetä. Joo. Ja sitten kun käytetään niin avataan ja niin silloin se Niin se päästään läpi sitten. Mutta tämähän kumminkin sitten rungosta käsin niinku tämä niinku jos tänne tulee toppaa sitten. Niin. Sitten se vaan, että tämä pitää huoltaa sitten. Huoltaa aina sitten kanssa, ettei siinä ole sitä paperia ja muuta roskaa sitten, ettei se jää auki sitten. Sen saa tuosta manuaalisesti kiinni päältä lukittua. Kyllä. Joo. Ja huoltoa varten avattua noista pulteista. Joo, huoltopultit on täältä ja kansi irti. Joo. Huolto kannattaa varmasti jättää ammattilaisille. Vai voiko tuon? Voi tehdä ihan kyllä se, joo. Okay. Ei siinä ole kuin auki ja letkulla puhistaa sitten, että katsoo, että on puhas ja sitten kansi kiinni. Joo. Näytäpä vielä miten se aukeaa sieltä toisesta päästä. Aukeaa tänne päin, mutta sitten kun padottaa, niin se menee kiinni. Joo. Joo, kyllä.